Me lähdetään lasten kanssa Espanjaan, lasten ja hevosten kanssa. Meillä on lähtö tulossa tuossa noin 2 viikon kuluttua ja mä kohtasin ison haasteen jo nyt. Jos pystyt jotenkin auttaa, niin auta. Ainakin jakamalla tätä videoa, kertomalla kaverille, niin voit auttaa. Nimittäin, meillä tuli sellainen haaste heti tässä kohtaa tätä matkaa, että meidän piti lähteä tänne reissuun niin, että me otetaan Söpis ja Prinssi mukaan. Mutta nyt tänään kävikin semmonen homma, että me myytiin Prinssi. Sitten tuli muutama päivä sitten puhelu ja kysymys, että oliko sulla se poni myytävänä. Mä olin sitten silleen, että ei oikeastaan tai ehkä voi olla. Ja he tuli katsomaan, ihana perhe. Ja tykkäsivät Prinssistä kovasti. Pari kertaa nyt uusi omistaja on ratsastanut Prinssillä ja tykkää tosi paljon. Heille tulee varmasti ihana elämä yhdessä. Mutta siis tosiaan Prinssi on nyt myyty. Ja siis me tarvitaan seuralainen Söpikselle, tolle pitkälle matkalle. Mä en haluaisi millään ottaa sitä niinku yksin noin pitkää matkaa. Jos ei mitään löydy, niin voi olla, että sitten lähteekin. Ja joo, nyt no hei, ota joku toinen hevosesta. Kalle, miksipä ei. Mutta koska me ollaan nyt kerätty tehdä suunnitelmia, että Kalle jää tänne Suomeen, ja mä oon ottanut Kallelle vuokraajia siksi aikaa, niin en viittis nyt sitten ollakaan, että hei, ei kun Kalle lähtee sittenkin pois. Lili, ehdottomasti haluaisin hänet mukaan. Mutta Lili perhana painaa niin paljon, että kun mulla on toi B-kortilla ajettava hevosauto, niin Lilin ja Söpiksen yhteispaino on niin paljon, ettei saisi enää tyyli mitään tavaroita mukaan sinne autoon, saatika ihmisiä. Niin sit se auto painaa liikaa B-kortille. Niin en mä voi ottaa sitäkään. Soni, tavallaan joo, menisi autoon, olisi kiva, mutta ei. Ei Sonia, koska Sonilla on kesäihottuma. Talvi on ainoa aika vuodesta, kun Soni saa olla oikeasti rauhassa. Tiedätkö, sille, että kutina ei ärsytä sitä. Ei tarvitse olla 24/7 loimitettuna. Niin en ole viemässä Sonia pois Suomesta talvella. Mitäs muita hevosia mulla on? Veera. Sama juttu kuin Lilillä. Liikaa painoa. Ehkä nippanappa voisi mennä. Mutta sitten taas, Veerallakin on tosi paljon vuokraajia täällä. Ja siinä se sitten oli. Niin, Söpis tarvii kaveri. Tiedätkö siis ketään? Kuka haluaisi? Kenen hevonen? Pieni hevonen. Tai poni. Maks 400 kiloa. Tarvis kyytiä Espanjaan. Nyt olisi kyyti tarjolla. Lähdetään noin joulukuun puolessa, olisi ehkä 13. päivä. Jotain semmoista. Ei ole vielä tarkkaa päivää, siis se lyöty lukko on, mutta jossain sinne joulukuun puolen välin tienolla. Ja hevonen mahtuisi kyytiin ponimielellä. Tosi pieni poni. Tai sitten, jos sulla on joku ylimääräinen pieni poni myytävänä. En mä kyllä nyt oikeasti haluaisi ostaa mitään ponia nyt tähän. Sen takia vaan, että mä matkustan sen kanssa Espanjaan. Mutta me tarvitaan apua. Tarvitaan jotain. Koska mä en haluaisi millään söppänää ihan yksin tota matkaa. Tai niin, en tiedä. Katsotaan, miten tässä käy. Mutta siis tosiaan, Tapaksia ja tallielämää. Sitä tullaan seuraamaan piakkoin, kun meidän perhe suuntaa Espanjaan. Me mennään sinne siis nyt niin kuin talveksi, kesällä sitten takaisin.